Soluasiassa käymme läpi tänään vastauksia niihin kysymyksiin, joita ihmiset ovat minulle lähettäneet. Olen siis pyytänyt Facebookissa ihmisiä lähettämään minulle kysymyksiä ja nyt kanavoin näihin heidän lähettämiin kysymyksiin vastauksia yleisessä muodossa. Eli aloitetaanpa vaikka tämmöisellä kysymyksellä, kuinka voi helpottaa ja nopeuttaa kehon oloja ja kehon muutoksia näissä soluaktivoinneissa. Kuinka voi siis nopeuttaa ja helpottaa kehon oloja näissä kaikissa soluaktivoinneissa, joita jatkuvasti tapahtuu? Nämä kaikki soluaktivoinnit, joita nyt niillä ihmisillä, varsinkin teillä, rakkaat valotyöntekijät, nämä aktivoinnit, joita nyt tapahtuvat, ovat osa sitä muutosta, osa sitä kehitystä, joita te olette valinneet niin sanotusti eturintamassa kokea. Sen takia ne saattavat tuntua vielä raskailta, hyvin rankoilta, jopa repiviltä tietyllä tapaa, mutta se johtuu osittain siitä, että te, rakkaat valotyöntekijät, olette eturintamassa suodattamassa tätä muutosta niille kaikille ihmisille, jotta näiden kaikkien ihmisten ei tarvitsisi käydä sitä niin rankasti. Tämä kaikenlainen solujen aktivointi niin, kun te, jotka sitä nyt rankasti koette, kun te teette sitä täydellä olemuksellanne, te jollain tavalla pystytte myös jakamaan nämä muutokset koko ihmiskollektiiviinne. Sen takia se saattaa tuntua rankalta, repivältä, voimakkaalta. Se, miten näissä muutoksissa pystyy olemaan läsnä ilman, että se tuntuu liian vaikealta, on vain päästää irti ja levätä, juoda paljon vettä ja nukkua. Sallia itselle se lepo, sallia itselle se uni, sallia itsen tuntea, milloin on hyvä vain olla, milloin olisi hyvä jäädä vaikka pois töistä tai olla tekemättä sellaista stressaavaa toimintaa. Ja milloin tämän tunnistaa, sen kyllä tunnistaa siitä, että ei oikein jaksaisi mitään, ei oikein pystyisi mitään, ei oikein löytyisi voimia mihinkään tai tuntuu siltä vain, että nyt on pakko nukkua. Tällöin sallimalla tuon toiminnan mahdollisimman tehokkaasti helpotatte omaa oloanne. Katsotaanpa seuraava kysymys. Tämä eräs henkilö kysyy, miten saisin katkaistua joutumiseni aina vain arjen suoritteisiin ja velvollisuuksiin? Minulla on ollut lapsesta saakka vahva tunne siitä, että olen tullut tekemään tänne jotain muuta. En nyt tarkoita mitään kovin suurta, mutta että jokin muu olisi tärkeämpää tehtävää. Ja kaiken lisäksi ne arjen suoritteet sujuisivat suurimmalta osalta ihmisistä vieläpä paremmin kuin minulta. Eli miten saisin katkaistua joutumiseni aina vain arjen suoritteisiin ja velvollisuuksiin? Niin, tämä ja nämä arjen suoritteet ja velvollisuudet ovat niitä tehtäviä, joita moni teistäkin valotyöntekijä joutuu kohtaamaan elämässään, vaikka tuntuu, että olisi jotain hehkeämpää, jotain kehittävämpääkin tekemistä täällä kuin vain puurtaa arjessa. Mutta tämä arki on osa sitä prosessia, osa sitä maadoittumista tähän maailmaan, ja tämän arjen suorittaminen, tekeminen,
sen voisi ehkä ottaa sellaisella ilolla, sellaisella tiedostamisella, että olet tullut tänne maan päälle suorittamaan niitä maallisia asioita. Ja lähestyä sitä ehkä siltä kantilta, että se auttaa sinua maadoittumaan tänne paikkaan. Todellakin kaikki nämä maalliset toimit, kuten tiskaaminen, siivoaminen ja muut paperityöt ja mitä lie, jollain tasolla maadoittavat teitä tähän yhteiskuntaan ja siihen järjestelmään, jossa olette osana. Mutta miten tätä voisi katkaista? Miten tästä voisi irtautua sillä tavalla, että se palvelee teitä? Sanoisimme, että voitte tehdä tämän sellaisella rakkaudellisella välinpitämättömyydellä niitä asioita kohtaan, jota ette tunne vetoa. Niitä asioita kohtaan, joita ette koe, että ne ovat teille tärkeitä. Tässä voidaan vaatia rohkeutta irtaantua niistä asioista, joita ette halua tehdä, kuten paperityöt, kaikenlaiset allekirjoitukset, todistukset ja muut, mitkä voivat vaikeuttaa elämäänne. Niistäkin voi irtaantua sellaisella rohkeudella ja tietynlaisella välinpitämättömyydellä. Ei ole mitään, mikä teitä niissä pitäisi kiinni, vain ne velvoitteet, joihin olette itsenne asettaneet. Teillä on aina mahdollisuus irtautua täysin vaikka kaikesta siitä, minkä koette teitä rasittavaksi, mutta moni ei sitä tee, koska kokee kuitenkin sen maallisen järjestelmän tuoman turvallisuuden itselleen korkeammaksi parhaaksi. Ehkä suosittelemme teitä, joille tämä arkisen aherruksen työstäminen on hankalaa, jotenkin jaksottamaan sitä viikossa niin, että vaikka maanantaisin teette ne ikävät asiat, joita ette kohtaan tunne intohimoa, ja jätätte muut päivät vapaaksi. Tällöin tiedostatte itsellenne ja luotte itsellenne järjestelmän, jossa tiettynä päivänä toimitte järjestelmän ehdoilla, niiden arkisten aherrusten ehdoilla. Moni kokee, että on tullut tänne tekemään jotain suurempaa, ja se on todellakin totta. Mutta samalla myös teitäkin, niin kuin kaikkia maan asukkaita, sitovat tietynlaiset säännöt ja järjestelmät, joihin olette itse täysin vapaaehtoisesti suostuneet. Jos teistä tuntuu, että ette enää halua niitä noudattaa, jättäkää nuo säännöt taaksenne, unohtakaa ne, mutta tiedostakaa myös ne, miten nämä arkiset aherrukset palvelevat teitä. Sitten täällä on tällainen kysymys. Sellaista kiinnostaa kysyä, että pitääkö paikkansa, että nykyään Venuksen nimellä tunnettu planeetta onkin oikeasti Merkurius ja toisinpäin. Ja jos näin on, pitäisikö se huomioida nykypäivän astrologisissa analyyseissa? Onko nykyään Venuksen nimellä tunnettu planeetta joskus aikaisemmin ollut oikeasti Merkurius tai toisinpäin? Me täältä arkturilaisesta näkökulmasta emme näe tällaista tapahtumaa tapahtuneen. Merkurius ja Venus ovat jossain vaiheessa tunnettu eri nimillä, mutta niiden funktio ja niiden toiminto on pysynyt samana kyllä koko niiden olemassaolon ajan. Ehkä tämä liittyy tietynlaiseen muutokseen astrologisessa järjestelmässänne, jossa joitakin planeettojen nimiä ollaan kierrätetty uudelleen, mutta sanoisimme, että tämä niiden funktio on pysynyt samana kuitenkin teidän tulkintajärjestelmässänne. Ei ole siis
tarpeen ottaa huomioon tätä nimimuutosta. Katsotaanpa seuraava kysymys. Tässäkin on taas tuttua aihetta edellisestä kysymyksestä. Täällä henkilö kysyy tai selostaa tällaista, että minusta jatkuva arjen suorittaminen vie voimani ja aikani, enkä näin ollen pääse riittävästi hiljentymään ja keskittymään, jotta voisin kehittyä henkisesti. Siis miten vapaaksi tai edes vapaammaksi näistä 3D-velvollisuuksista ja henkistä kehitystä eteenpäin? Tämä onkin oikein hyvä kysymys. Se koskee niin monia teitä, jotka henkisellä polulla kuljette. Kuinka keskittyä henkiseen polkuun ja kuinka tasapainottaa se arjen rooli elämässänne? Tähän ei ole mitään yksittäistä vastausta. Teitä on niin monenlaisia sieluja, niin monenlaisia ihmisiä. Mutta ehkä tähän tapaukseen voisimme neuvoa löytämään jonkinlaista sisäistä rauhaa sen suhteen, miten arjen tehtävät sinua elämässäsi palvelevat. Sitä kiitollisuutta sitä kohtaan, että saat tehdä arkisia asioita. Se ei ole aivan itsestään selvää, että saat olla fyysisessä maailmassa. Suosittelen se ehkä löytämään kiitollisuutta joka aamu siitä, että saat omistaa talon, saat ruokaa nenän eteesi, saat siivota, saat tehdä niitä asioita, jotka ylläpitävät elämääsi ja löytää kiitollisuuden kautta sitä voimaa suorittaa myös niitä arkisia asioita ja niitä maallisia asioita. Tämä kiitollisuuden energia tietyllä tapaa muuntaa sitä suhtautumista myös niin, että se palvelee sinun henkistä kehitystä. Tämä henkinen kehitys kiitollisuuden kautta avaa uusia polkuja, uusia portaaleja sisälläsi kohti sellaista, jota et ehkä ole vielä huomannut itsessäsi. Tämä koskee monia teistä. Tällainen arjen kiitollisuus, joka hetken kiitollisuus, kaikkeuden kiitollisuus palvelee henkistä polkua erittäin rakentavalla tavalla. Suosittelemme siis olemaan läsnä näissä hetkissä, näissä arjen hetkissä, olemaan kiitollinen niistä arjen hetkistä ja niistä rauhallisista hetkistä, joita elämässäni saatte kokea. Tämä kiitollisuus tulee leviämään jokaiseen aspektiinne ja siellä se kasvattaa teitä myös henkisesti korkeimmalla mahdollisella parhaalla tavalla. Sitten täällä kysytään, onko numerosarjan 11.11 näkemisellä synkronisiteetti mitään yhteyttä mahdolliseen kosmiseen alkuperään? Siis, että me tuota hämmästyttävissä tilanteissa näkevät olisimme kaikki NS-tähteläisiä, vai onko kyse jostain muusta? Tämä numerosarja 11.11 ja sen näkeminen järjestelmässänne, niin jollain tavalla se edustaa sellaista muistutusta teille siitä, että olette jonkinlaisen uuden syklin alussa. Numerologisesti 11.11 ja etenkin 1 ja toistuva 1 edustaa, sanotaanko sellaisen kiertosyklin alkua. Ja jollain tasolla olette itsellenne kollektiiviin ohjelmoineet sellaisen säännön tai sellaisen muistutuksen tai sellaisen ylöskirjoitetun ajatuksen siitä, että luku 11.11 edustaa teille muistutusta siitä, että olette avautumassa johonkin uuteen. Mitenkään syvemmin asiaa kun tarkastelemme asiaa syvemmin, tämä itse luku ei mitenkään ole yhteydessä siihen, että olisiko joku NS-tähteläinen tai starseed, mutta tämä 11.11 kyllä edustaa teidän energiakonfiguraatiossanne
alkua, uutta alkua. Ja moni, joka on heräämässä, moni, joka on juuri nyt löytämässä omaa itseään, tällöin voi tuoda elämäänsä tätä numerosarjaa muistuttamaan itseään siitä, että nyt on uusi sykli alussa. Ja siksi moni teistä, joka nyt on heräämässä tähtitietoisuuteen, löytää tätä numerosarjaa elämästään, koska se muistuttaa heitä omalla polullaan. Se on sitä, kun vedätte puoleenne uutta, kun tarkastelemme numeroita syvemmällä tasolla. Kaikki numerot, kaikki luvut edustavat erilaisia asioita syklin loppupäässä. Näemme 8 yksikköä ja 0 taas. Syklin alkupäässä edustaa 1, 2, 3. Ja kun näitä lukuja huomaatte elämässänne, ne heijastavat sitä teidän niin sanottua syklistä kehitystä. Tämän takia luku 111 saattaa ilmentyä uuden syklin alussa useasti teidän luonanne. Kun huomaatte, että tuo luku kehittyy lukuun 2, 2 tai 3, 3, olette jo menneet eteenpäin tässä syklissä. Näitä lukuja on hyvä huomioida ja niiden syklisyyttä tarkkailla. Kun lähestyt taas 6, 7, 8, on hyvä tiedostaa, että olette jo lähellä tämän oppiläksyn suorittamista, tämän syklisyyden suorittamista. Ja nämä syklit toistuvat jokaisen oppiläksyn kohdalla, jokaisen sen opin kohdalla, jokaisen elämänvaiheenne kohdalla. Vedätte puoleenne tiettyynlaisia arkkityyppisiä energioita, joita nämäkin numerot edustavat. Niin ne ovat vain heijastuksia niistä arkkityypeistä, joita eri sykleissänne puoleenne vedätte niistä planeetan liikkeistä syntyvistä arkkityyppisistä sykleistä, niitä universumin partikkeleiden liikkeistä syntyvistä arkkityyppisistä konfiguraatioista, joita elämässäne heijastuu. Sanomme vielä, että tämä 111 ei mitenkään ytimeltään liity oikeastaan mihinkään teidän termeihinne, mutta se edustaa tietynlaista energiaa. Sitten täällä kysytään, mistä on peräisin sininen ja voimakkaan liila valo, joka ilmestyy nukkumaan mennessä ja vie mennessään? Liittyykö se tähteläisiin? Tämäkin on taas sen verran henkilökohtainen kysymys, että haemme tähän nyt sellaisen yleisen muodon. Erilaiset värit ja muut muodot, joita saatatte nähdä nukkumaan mennessänne, voivat edustaa muun muassa henkioppaitanne ja sitä niin sanottua sielunne kotienergiaa, johon ehkäpä öisin palaatte lataamaan sielua ja kehoanne tavallaan. Tämä kehonne lepää tässä sielunne palatessa kohti kotienergiaa, niin sillä tavalla, että siihen heijastuu se energia sieltä, mistä teidän sielu löytää rauhaa. Ja monelle tietynlaiset värit, tietynlaiset kuviot muistuttavat tai edustavat sitä teidän sielunne lähtökohtaa. Ja jollain tasolla, erityisesti sellaisessa elämänvaiheessa, missä käytte läpi stressiä tai jotain suurta muutosta, teidän sielunne saattaa kaivata sinne kotiin tai sen energian luo, joka sitä palvelee siinä hetkessä. Monelle tämä merkitsee myös sellaista turvallista energiaa, turvallista tunnetta. Ja sen takia myös monen sielu hakeutuu öisin kohti takaisin tuota kotiplaneettaa, kotitähtiasetelmaa tai kotisielun alkukohtaa. Se ei mitenkään erityisesti välttämättä liity mihinkään tähteläisalkuperään, mutta se voi myös olla sitä. Tähänkin on niin monta vastausta, että miksi mitäkin värejä näkyy ennen kuin menee nukkumaan, koska on niin monia erilaisia tapoja käsittää tätä universumia ja todellisuutta ja niin monella tapaa konfiguroida itselleen, mikä tarkoittaa mitäkin. Mutta ehkä tämä kotiin paluu riittää tässä tapauksessa nyt jotenkin vastaukseksi.
kiitän näistä kysymyksistä. Ja nyt vielä lyhyt viesti arcturuslaisilta henkioppailtani tämän videon katsojille. Olemme hyvin iloisia siitä, että lähetätte meille näitä kysymyksiä. Vastaamme aina ilolla ja rakkaudella kaikkeen siihen, mitä uskallatte meiltä kysyä. Ja muistutamme myös, että jokaisella teillä sisällänne löytyy se yhteys omiin oppaisiinne ja omiin henkioppaisiinne ja omaan sieluun ja korkeampaan itseen, josta saatte kyllä vastaukset kaikkiin henkilökohtaisiin kysymyksiin, jos vain uskallatte, rohkenette kysyä. Se voi vaatia tietynlaista avautumista. Kaikilla se ei vielä ehkä näy niin selvänä, mutta kun teette tätä iltaisin, päivisin, tietynlaisella arkkirytmillä jatkuvasti, niin se yhteys jatkuvasti kehittyy ja vahvistuu. Näin löydätte sen, mikä on teille korkeammaksi parhaaksi. Näin löydätte sen, mikä teille toimii parhaiten. Tämä meidän näkökulma on vain näkökulma, muistutamme taas siitä. Me olemme hyvin kiitollisia kuitenkin, että saamme palvella teitä, mutta meidänkin tehtävämme loppupeleissä on auttaa jokaista itse löytämään sisältään se vastaus. Muistakaa tämä, muistakaa tämä. Me olimme arcturuslaiset. Kiitos, kiitos, kiitos.